Hyvää maanantai-aamua ja tervetuloa Etla-webinaariin. Tänään pohdimme, voidaanko Suomeen luoda vientivetoinen palkkamalli, jossa julkinen sektorikin on mukana. Minä olen Tytti Sulander, Etlan viestintäjohtaja, ja tutkimusjohtajamme Antti Kauhasen uusin tutkimusraportti on juuri julkaistu. Raportin nimi on seuraava: julkisen sektorin palkan asetanta, voidaanko Suomeen luoda vientivetoinen työmarkkinamalli. Suomen työmarkkinamallihan on ollut murroksessa jo vuodesta 2007 lähtien. Julkisen sektorin rooli työmarkkinamallissa on herättänyt paljon keskustelua. Ja julkisen sektorin palkanasetanta onkin tärkeä kysymys, sillä se vaikuttaa suoraan niin julkiseen talouteen kuin epäsuorasti viennin kilpailukykyynkin. Tänään julkaistussa raportissa Kauhanen tarkastelee yksityisen ja julkisen sektorin palkanasetannan eroja sekä sitä, miksi koordinaatio työmarkkinoilla johtaa palkkamalttiin ja miksi tuon koordinaation ylläpitäminen on niin vaikeaa. Raportti käy läpi Ruotsin, Tanskan ja Norjan työmarkkinamalleja ja pyrkii hakemaan vastauksia, miksi näissä maissa on onnistuttu luomaan vientivetoinen työmarkkinamalli, joka kattaa koko työmarkkinan. Ja mitä Suomi voisi oppia muiden Pohjoismaiden malleista? Tätä webinaaria ovat tänään kanssani tekemässä Etlan viestintä eli Justiina Airas, Juliana Hulkkonen ja Tuomas Toponen. Ja myös järjestelmäasiantuntijamme Matti Lammi on mukana pitämässä huolen, että tekniikka toimisi meillä tänä aamuna. Tutkimuksen on rahoittanut TT-säätiö ja tuttuun tapaan se löytyy jo netistä ladattavaksi ja luettavaksi vapaasti eli etla.fi-sivustolta. Muutama sana vielä nyt alkavan webinaarin kulusta, eli kysymyksiä voi esittää chatissa. Teamsissa mikrofonit ja kamerat on esitysten ajaksi otettu pois päältä ja ne avataan jälleen keskustelun ajaksi. Tilaisuus myös tallennetaan ja se on huomenna katsottavissa Etlan nettisivuilta. Tämän pidemmittä puheitta laitetaan Antti Kauhanen lavalle ja hän käy läpi tutkimusta tarkemmin. Ole hyvä, Antti. Joo, kiitos. Ja nyt tosiaan aloitetaan tästä käymään läpi vähän tätä raportin sisältöä, keskeisiä nostoja tästä raportista. Ja se, minkä takia mä halusin tämmöisen kirjoittaa, niin oli se, että tästä on pitkään Suomessa puhuttu ja herättää paljon keskustelua. Meillä on monenlaista yritystä uuden Suomen mallin luomiseksi, mutta tässä ei ole onnistuttu, niin haluaisin vähän pohtia sitä, että mitä tämä näyttää muissa Pohjoismaissa, mitä tämä näyttää taloustieteellisen kirjallisuuden valossa. Mutta jos aloitetaan ensin vähän tästä taustasta, mitä Suomessa on tapahtunut. Tupo-aikakausi loppui vuoteen 2007, jolloin Elinkeinoelämän keskusliitto totesi, että he ei ole enää mukana neuvotteluosapuolena, jolloin keskitettyä ratkaisuja siihen. No, mentiin muutama liittokierros, jotka ei sujunut kovin hyvin, ja tämän jälkeen näiden kierrosten synnyttämiä ja finanssikriisin synnyttämiä ongelmien vuoksi palattiin taas keskitettyihin ratkaisuihin. Näin tehtiin 3 kappaletta päättyen kilpailukykysopimukseen 2016, jonka osana sovittiin neuvotteluiden käynnistämisestä Suomen mallin luomiseksi. Ja tästä tulikin lyhyt julkitulo keskusjärjestöille. Mutta neuvottelut ei edennyt kovin hyvin. Ja tässä on Hesarista uutinen, jossa käy ilmi, että yksityisellä puolella olisi ehkä jonkinlainen sävel löytynytkin, tai teollisuudessa, mutta julkinen sektori ja palveluala eivät olleet halukkaita lähtemään tämmöiseen malliin mukaan. Ja kesän mennessä kävi ilmeiseksi, että neuvotteluissa ei päästä eteenpäin. Työnantajapuolella metsäteollisuus irtautui ja palkansaajapuolella erityisesti tämä julkinen puoli oli sellainen, joka ei halunnut tähän lähteä mukaan. No, tämän kiky-sopimuksen jälkeen käytiin muutamia liittokierroksia, jotka meni aika lailla tällä vientivetoisesti. Vienti neuvotteli ensin ja muut pitkälti sitä asetettua linjaa seurasi, vaikka tästä ei ollut mitään sopimusta työmarkkinaosapuolten välillä. Kunnes vuonna 2022
kunta-alan sopimus poikkesi vientilinjasta. Siinä luotiin palkkamalli 3 vuodelle, palkkaohjelma, joka takaa korkeammat sopimuskorotukset kuin keskeisillä vientialoilla. Ja tässä taas oli tämä julkisen sektorin rooli nousi esille. Siellä tässä on taas Hesarista uutinen, josta käy ilmi, että miten tämä sopimus loi railoa yksityisen ja julkisen sektorin sekä työnantajan että palkansaajan välillä. Erityisesti työnantajapuoli oli erittäin kriittinen tätä kohtaa, mutta myös esimerkiksi Teollisuusliitto kritisoi aika kovin sanoin julkisuudesta tätä sopimusta. Ja tässä taas käynnistettiin neuvottelut Suomen mallista, jotka kariutui ihan alkumetreille. SAK irtaantui näistä, että olisi halunnut siirtyä tähän laajemmin hallituksen työelämäuudistukseen. Eli meillä on pitkään ollut tämä järjestelmän murroksessa. Tässä on koitettu löytää työmarkkinajärjestöjen kesken uudenlaista mallia organisoida meidän palkanasetantaa tupoajan jälkeen, mutta yhteisymmärrystä tästä ei ole löytynyt. Ja mä käyn tämän raportin sisältöä sitä kautta läpi, että mitkä mä näen, että on tämmöisiä keskeisiä kysymyksiä tämän vientimallin kannalta ja mitä näistä voidaan muista Pohjoismaista oppia. Ja ensimmäinen on tietysti se, että jotta jonkinlainen uusi konsensus voidaan synnyttää, niin täytyy olla jaettu käsitys siitä, että tämä on tarpeellinen vientivetoinen koordinoitu järjestelmä, jotta se tuottaa pidemmällä aikavälillä hyötyjä kaikille. Tämän jaetun käsityksen lisäksi tarvitaan tässä keskeinen on tietysti tämä vientinormin määrittely. Miten se määritellään? Ja tullaan näkemään, että eri Pohjoismaissa on päädytty ihan erilaisiin ratkaisuihin liittyen siihen, että minkälainen työmarkkinamalli on, minkälainen palkanasetantamalli siellä on. Suomen osalta yksi tämmöinen keskeinen kysymys on se, että miten huomioidaan erot palkkaliukumissa eri alojen välillä. Tämä oli jo tupoaikaan keskeinen kysymys ja siellä sitä usein ratkottiin erilaisilla joko liukumatakuilla tai ansiokehitystakuujärjestelmillä. Eli ei ole mikään uusi asia Suomenkaan se, että miten joku tämmöinen normi määritellään. Silloin se oli tämä tuponormi ja nyt sitten on koetettu luoda tämmöistä vientivetoista mallia. No, kolmantena on tämä keskeinen iso juttu, mistä Suomessakin paljon puhuttu. Miten eri alueiden välisiä palkkasuhteita voidaan muuttaa tällaisessa koordinoidussa järjestelmässä? Ja tämä on ihan samanlainen kysymys, joka oli paljon Suomessa tupoaikaankin esillä. Ja tähän välillä koetettiin löytää erilaisia ratkaisuja. Oli esimerkiksi matalapalkkaeriä muutamaan otteeseen teki kunta-alalle esimerkiksi ja valtiolle erillisratkaisuja. Erittäin tärkeä kysymys on se, että jos tämmöinen saadaankin synnytettyä, niin miten eri alat saadaan pidettyä mukana tässä järjestelmässä? Tämmöinen aika herkkä järjestelmä, käyn kohta vähän läpi sitä minkä takia, mutta pohjimmiltaan kyse on siitä, että tässä liitot ja järjestöt ylipäätään ne joutuu luopumaan omista lyhyen aikavälin tavoitteestaan pitkän aikavälin paremman kehityksen saavuttamista. Ja viimeisenä tämmöinen, mistä Suomessakin on paljon puhuttu, kaikissa Pohjoismaissa on tärkeä juttu, miten varmistetaan, että on yhteinen tilannekuva. Tiedetään, missä mennään taloudessa, kilpailijamaissa, toteutuneessa ansiokehityksessä, tuottavuuskehityksessä. Nämä on tämmöisiä olennaisia juttuja mallin kannalta, ja kohta käydään läpi sitä, että miten näitä on eri Pohjoismaista ratkaistu. Mutta sitä ennen niin muutama tästä koordinaatiosta ylipäätään, mitä se on. Ja tässä on ILOlta otettu määritelmä siitä, jossa tämä on määritelty siten, että eri sektorien neuvotteluosapuolet koordinoivat palkankorotukset ottaen huomioon korotusten makrotaloudelliset vaikutukset. Eli ideana on se, että tässä mietitään koko talouden tasolla, että jos tehdään tietyn kokoinen palkkaratkaisu, miten se vaikuttaa inflaatioon, miten se vaikuttaa kilpailukykyyn ja muihin tämän tyyppisiin tekijöihin.
me empiirisesti nähdään, että koordinaatio tyypillisesti johtaa palkkamalttiin, mutta se mitä kautta tämä tulee, mitä kautta se tapahtuu, niin se onkin ollut kysymys, jota on taloustieteen piirrettä aika paljon pohdittu, ja se näkemys on tästä aikojen saatossa vähän muuttunut. Mä näkisin niin, että tämänhetkinen näkemys tästä on se, että työmarkkinoilla seurataan hyvin tarkasti sitä, mitä muut alat saa. Ja kun päänavaajan linja on syntynyt, niin muut enemmän tai aika tarkasti yleensä seuraa tätä päänavaajan linjaa. Ja tämä synnyttää tietysti sitten sellaisen tilanteen, että se päänavaaja miettii, että jos näin on, että muut tulee seuraamaan tätä, niin he pystyvät miettimään, että miten tämä korotustaso vaikuttaa koko talouden tasolla, mikä olisi kilpailukyvyn inflaation kannalta toimiva tavoite. Eli tämä tulee, ja meidän pitää tässä samaa kyllä paljon niin kuin Suomessa jo aiemminkin tupoaikoina, kun käy liittokierroksia, niin aika usein, ei aina, mutta usein oli näin, että jos päänavaajan linja syntyi, niin hyvin samanlaiset sopimukset tehtiin usein. No, mitä haasteita tähän koordinaatioon liittyy? No, tämä aivan keskeinen on se, että tämmöinen järjestelmä, jossa seurataan päänavaajan linjaa, niin se rajoittaa liittojen kykyä toimia omien lyhyen aikavälin. Eli jos kaikki muut liitot olisivat tämmöisessä koordinaatiossa mukana, niin yhden kannattaisi siitä aina poiketa, koittaa neuvotella itselleen vähän korkeammat korotukset, koska se ei juuri vaikuttaisi kokonaistaloudelliseen kehitykseen, ei kilpailukykyyn tai inflaatioon, sillä olisi aika pieni vaikutus, jos on kohtuullisen pieni ala. Joten tämmöistä on niin hankala ylläpitää, koska siellä on kaikilla kannusteet tästä lyhyellä aikavälillä poiketa. Jotta tätä voidaan ylläpitää, niin täytyy olla näkymä siitä, että tämä on pidemmällä aikavälillä hyvä kaikille. Eli vaikka siinä joudutaan lyhyen aikavälin omista intresseistä luopumaan, niin se palvelee omia intressejä pidemmällä aikavälillä, kun julkinen talous ja kilpailukyky säilyy hyvä. No, tässä kaikissa Pohjoismaissa näkyy, että julkinen sektori on sellainen ala, jota on hankalampi tässä koordinaatiossa pitää mukana kuin yksityisiä teollisuusaloja. Ja yksi tekijä siinä on se, että nämä palkankorotuslogiikat poikkeavat aika paljon yksityiseen ja julkiseen sektorin välillä. Jos yksityisellä, erityisesti avoimella sektorilla, niin se on tuottavuuskehitys ja hintakehitys, joka määrittää palkankorotusvaraa, kuinka palkkoja voidaan nostaa ilman, että kilpailukyky siitä kärsii. Sitten julkisella sektorilla se on enemmänkin julkisen sektorin budjettirajoite, joka määrittää sitä, minkälaisiin palkankorotuksiin on varaa. Ja nyt se onkin aivan olennaisesti siellä, miten se budjettirajoite määräytyy, kuinka uskottava se on. Ja mä en tässä mene paljon siihen, mutta siinä raportissa käsittelee enemmän sit muiden Euroopan maiden tilanteita siitä, missä julkisen sektorin palkka-asetantaa hallitaan enemmän budjettirajoitteen kautta. Mitkä on sellaisia tekijöitä, jotka edistää sitä, että se on uskottava se budjettirajoite, jotta ei käy niin kuin Italiassa usein esimerkiksi, että siellä poliitikot alkaa lupailemaan aika paljon julkisen sektorin liitoille ja löysentää budjettirajoitetta, johtaa huomattavan korkeisiin korotuksiin. Toinen ero yksityisen ja julkisen sektorin välillä, mikä usein tutkimuskirjallisuudessa nostetaan esille, on se, että yksityisellä sektorilla, jos palkankorotukset nousee liian korkeaksi kilpailukykyyn nähden, siellä työllisyys alkaa nopeasti vähenemään, kun taas julkisella sektorilla tätä tapahtuu vähemmissä määrin. Osin sen takia, että poliitikot eivät kovin halukkaita siihen, että julkisella sektorilla tapahtuu isoja irtisanomisia, koska se vaikuttaa negatiivisesti heidän seuraavien vaalien. Okei, no mutta katsotaan vähän, miten eri Pohjoismaissa on syntynyt jaettu käsitys vientimallin tarpeesta. Yhteistä nämä kaikille maille on se, että siellä oli isoja ongelmia palkanmuodostuksen palkka-asetantamallin kanssa, ja tästä syntyi erilaista kriisiä työmarkkinoille, jota
jota pyrittiin ratkomaan sitten siirtymällä uudenlaiseen työmarkkinamalliin. Ruotsissa 1980-luvulla nimelliskorotukset olivat aika korkeita, mutta reaalikorotukset monina vuotena negatiivisia, koska korotukset oli liian korkeita, inflaatio lähti vauhtiin. 90-luvun alussa kävi sama juttu. Tämän jälkeen valtio puuttui peliin. Siellä tehtiin muutama aika voimakkaasti valtion ohjelma kierros, jonka jälkeen homma hajottaa käsiin. Silloin valtio kehotti keskusjärjestöjä luomaan uutta toimivaa mallia sillä uhalla, että muuten lainsäädännöllä pyritään luomaan uudenlaista mallia. Keskusjärjestöt ei ole onnistunut tässä, mutta vientialat onnistuivat. Ne loi uuden järjestelmän, jossa lisättiin vapaaehtoista sovittelua, luotiin uusia työriitojen ratkaisujärjestelmiä siihen, että ne ei pääsisi kasvamaan liian suureksi. Ne saataisiin ratkottua ennen kuin mennään lakkoihin. Ja muut alat lähti seuraamaan tätä. Se oli erittäin mielenkiintoinen juttu, että teollisuusliitot ensin sopi uudesta neuvottelujärjestelmästä itselleen. Miten he neuvottelevat, jotta ei synny työriitoja. Ja muuta lähti tähän mukaan. Muutaman vuoden jälkeen, tämän teollisuussopimuksen jälkeen, julkisen sektorin alat kirjasi omiin keskusjärjestösopimuksiinsa sen, että he noudattavat vientimallia. Siellä on selväsanaiset kirjaukset siitä sekä paikallishallinnon että valtion sopimuksissa. Eli siellä tämä 89-luku meni niin huonosti, että siellä syntyi voimakas yhteinen käsitys siitä, että me tarvitaan jotain muuta, jotta palkanmuodostus toimii paremmin. Tanskassa oli hyvin samantyyppinen tilanne. 80-luvulla korkeat nimelliskorotukset, negatiiviset reaalipalkkakorotukset useina vuosina. Vuonna 1987 valtio kutsui keskusjärjestöt neuvottelemaan, että nyt täytyy tehdä jotain, tarvitaan uudenlainen järjestelmä. Ja siellä sovittiin silloin siirtymistä vientivetoiseen järjestelmään. Ja samalla sovittiin julkiselle sektorille menettely siitä, miten taataan, että julkisen ja yksityisen sektorin ansiokehitys keskimäärin pysyy hyvin samalla. Siellä se on mahdollista sen takia, että yksityinen ja julkinen neuvottelee vuosin ja näissä pyritään korjaamaan toteutunutta palkkakehitystä. Jos esimerkiksi julkisella sektorilla ansiot on noussut nopeammin kuin yksityisellä, niin seuraavalla kierroksella siitä otetaan 80% pois. Ja tämmöisellä menettelyllä ihan mekaaninen kaava siihen, miten koitetaan pitää keskimäärin kehitys samanlaisena. Tämä voi eri alojen välillä kyllä olla eroja, mutta keskimäärin pitäisi pysyä samanlaisena. Norjassa sama juttu 90-luvulla alussa liian suuret nimelliskorotukset, liian korkeat palkkaliukumat, valtio kutsui kokoon keskusjärjestöt, luotiin työryhmä, jonka raportissa suositeltiin tällaista vientivetoista mallia, johon siellä myös siirryttiin. Eli tässä on kaikissa yhteistä se huono kehitys ja se, että valtio kehottanut työmarkkinajärjestöjä ja ollut vähän eri tavoin mukana erilaisissa kehottanut kädeskääntöisissä tehdään jotain. No, sitten tässä on tämä vientinormin määrä. Mikä se on, se normi? Ja tässäkin eri maissa on ihan erilaiset ratkaisut heidän työmarkkinamallista johtuu. Ruotsissa tämä määräytyy teollisuusalojen sopimuskorotuksista, mutta siellä tämä liukuma-asia ei ole niin olennainen, koska siellä on ollut hirveän matalat liukumat teollisuussopimuksen solmimisen jälkeen. Ja Tanskassa taas, jossa miten se arviointi tapahtuu tai kuka se tekee? Tätä mä en ole mistään löytänyt. Norjassa tämä on vähän formaalimpaa. Siellä on oma toimielin, siinä on mukana tilastokeskus Norjasta, keskusjärjestöjä, valtiota. Siellä luodaan
ensinnäkin tätä yhteistilannekuvaa, mutta samalla ennustettu työvoimakustannusten nousu vientisektorilla. Ja siellä tämä on pakko olla jonkinlainen ennuste, koska myös toimihenkilöiden sopimukset on numerottomia. Eli sitä ei, kun työehtosopimukset on tehty, niin ei tiedetä vielä, mikä se ansiokehitys tulee olemaan, mutta siellä en. Eli jokainen maa on löytänyt oman tavan, heille sopivan tavan määritellä se vientinormi. Sitten on tämä keskeinen kysymys tästä eri alojen palkkasuhteiden muuttamisesta. Tämä on keskeinen kiistakysymys kaikissa Pohjoismaissa, eikä missään ole siihen löydetty mitään viisasten kiveä. Ruotsissa, mitä on tapahtunut, on julkinen sektori on siirtynyt hyvin pitkälti numerottomiin sopimuksiin, joissa siis neuvotellaan ihan paikallisesti. Ja tutkimus näyttää aika heikkoa siitä, että mikä vaikutus tällä on ollut, mutta mun mielestä sen perusteella voidaan sanoa, että tietyillä alueilla ainakin, missä on ollut iso työvoimapula, niin esimerkiksi sote-sektorilla on tullut korkeampia korotuksia kuin vientimarkkinoilla. Siellä on myös ollut joitain kertaluonteisia eriä, että on valtio allokoinut rahaa esimerkiksi opettajien palkkojen nostamiseen. Tanskassa tätä on hoidettu siten, että se järjestelmä tosiaan sallii sen, että siellä voi joillain aloilla nousta ansiot hieman nopeammin, kunhan keskimäärin julkisella ja yksityisellä sektorilla ne pysyy aika lailla linjassa. Ja se näkyy ihan tilastoissa. Siellä on vähän enemmän alojen välisiä eroja kuin Ruotsissa ansiokehityksessä. Siellä on ollut myös joitain kertaluonteisia korotuksia, joissa valtio on allokoinut rahaa enemmän julkisen sektorin palkkojen nostamiseen. Norjassa on ollut keskustelua kertaluonteisista ehdistä, mitä ne ei toteutu. Siellä oli ehdotuksia siitä, että sote-alan palkkoja nostettaisiin enemmän, mutta ei ole siellä toteutettu. Siellä on toisaalta analysoitu sitä, että paljon puhutaan siitä, että jos täytyy saada lisää väkeä myös sote-sektorilla, pitäisikö palkanmuodostus olla joustavampaa siitä, että siellä ansioita on siis enemmän. Ja siellä on kuitenkin havaittu, että siellä on tapahtunut iso rakennemuutos, siinä on saatu paljon väkeä, vaikka ansiot ei ole noussut, että siellä on ehkä sitten muilla työsuhteilla kompensoitu. No miten eri alat saadaan pidettyä mukana? Yksi on se, että siellä on tämä jaettu käsitys siitä, että tämä on pidemmällä aikavälillä hyvä järjestelmä kaikille. Ja toinen on se, että keskusjärjestöt koordinoivat aika voimakkaasti omia jäseniään kaikissa näissä maissa, tai keskusjärjestöjen piirissä tapahtuu voimakasta koordinaatiota. Ja esimerkiksi Tanskassa vaikkapa julkisella sektorilla, niin siellä valtiotyönantaja ja kuntatyönantaja koordinoivat aika voimakkaasti omia neuvotteluja. Mutta sitten tässä on myös sovittelujärjestelmä, joka tukee ja ylläpitää tätä vientinormia. Ruotsissa on tosiaan tämä yksityinen sovittelu aika isosta roolissa, mutta Medlingsinstituutin tehtävänä on tukea hyvin toimivaa palkanmuodostusta ja ylläpitää tätä vientimallia. Tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että jos työriita yltyy semmoiseksi, että sitä saadaan yksityisellä sovittelulla tehtyä, niin Medlingsinstituutissa ei kyllä tule vientinormia ylittäviä korotuksia. Tanskassa taas on ollut jo todella pitkään sellainen järjestelmä, jossa jos joku ala ei pääse sopimukseen, niin siellä voidaan paketoida kaikki sopimukset isoon ammattiliittojen jäsenäänestykseen, jossa äänestetään siitä, että hyväksytäänkö ne kaikki yhdessä vai ei. Ja jos enemmistö on tämän neuvotteluratkaisun takana, niin silloin nämä alat, jotka haluaisivat poiketa, joutuu vain siihen sopeutumaan. Norjassa taas on pakollinen sovittelu, jossa ratkaisut on sitten vientilinjan mukaisia, eli siellä täytyy hyväksyä sitten se ratkaisu, mikä sieltä tulee. Norjassa ja Tanskassa valtiolla on tosi voimakkaat työkalut työriitojen lopettamiseksi. Tanskassa aika usein on ihan lailla määrätty, että nyt tässä on palkankorotukset ja lakot päättyy. Tämmöistä ei Ruotsissa ei ole mitään vastaavan tyyppistä olemassa. No miten tämä yhteisen tilannekuvan varmistaminen? No kaikissa Pohjoismaissa on jonkinlaiset
toimielimet, jotka tuottaa palkkatilastoja, ennusteita ja kansainvälisiä vertailuja. Siellä on yhteisesti hyväksytty, että okei, tämä on se informaatio, jonka varassa toimitaan. Tässäkään sekään ei ole niin olennaista, että mistä se informaatio tulee tai näin, mutta se, että on sitouduttu siihen, että meillä on yhteiset luvut, joiden perusteella tilannekuva. No, mikä tämä kritiikki vientimallia kohtaan sitten kaikissa Pohjoismaissa on ollut? Ja se on juuri tämä, mistä jo aiemmin puhuttiin, sementoiko se eri alojen väliset palkkasuhteet, miten se vaikuttaa esimerkiksi sukupuolten väliseen samapalkkaisuuteen. Ja tämä kiteytyy hyvin pitkälti kyllä just tähän yksityisen ja julkisen sektorin välisiin eroihin. Ja tämä on se keskeinen kysymys, johon kaikissa maissa jonkinlaista ratkaisua on etsitty, mutta ei mitään ehkä tämmöistä aivan lopullista ole löytynyt. Varmasti tämä tulee jatkumaan. Tanskassa istuu erilaisia työryhmiä, jotka tuottaa raportteja ja pohtii tätä, miten tätä voitaisiin ratkoa ja näin poispäin. Okei, no mitäs lopuksi, että mitä Suomi voisi oppia muista Pohjoismaista, jotta vientivetoinen malli voitaisiin luoda, joka kattaisi koko työmarkkinaa, niin ensimmäinen on se, että tarvitaan jaettu käsitys vientimallin tarpeellisuudesta. Ja näissä kaikissa muissa Pohjoismaissa se on syntynyt sitä kautta, että on todettu, että se aiempi järjestelmä oli huono. Tarvitaan jokin parempi. Ruotsissa mun ymmärrys on se, että siellä ajatellaan, että ei täydellinen se järjestelmä on, mutta kukaan ei ole pystynyt parempaakaan kokonaisuutta ehdottamaan. Sen lisäksi tarvitaan tätä vientimallia tukevia instituutioita. Kaikissa maissa tämä sovittelujärjestelmä tukee hyvin voimakkaasti sitä, että vientinormia noudatetaan. Tarvitaan yhteistä tilannekuvaa, että on jaettu käsitys siitä, minkä tilastojen pohjalta tilannekuva muodostetaan. Ja aivan olennainen kysymys on se, että miten se vientinormi määritetään. Ja se pitää tapahtua siihen vallitsevaan työmarkkinamalliin sopeutua. Se täytyy huomioida ne erityispiirteet. Ja tässä pitäisi myös huomioida Suomen erityispiirteet, mistä yksi on se, että meillä on merkittäviä eroja palkkaliukumissa eri alojen välillä. Ja viimeisenä on tämä, että alojen välisten palkkasuhteiden muuttamiseen tarvitaan jokin menettelyä. Tanskassa sallitaan eroja, kunhan keskimäärin yksityisen ja julkisen ansio kehittyy samalla tavalla. Ruotsissa on numerottomia sopimuksia. Jotain sen tyyppi tarvitaan, jotta tämä on kaikille hyväksyttävä. Hyvä, kiitos. Siinä oli mun puolesta tiivisti tämän raportin sisältö. Siinä on vähän muutakin tavaraa, mutta käykää lukemassa. Ja nyt meille tulee kommenttipuheenvuoron pitämään Markku Sippola Helsingin yliopistosta. Kiitoksia Antti tästä raportista ja kiitokset siitä tästä mahdollisuudesta tulla kommentoimaan, että olen hyvin otettu tästä. Siis mä olen Markku Sippola Helsingin yliopistosta, valtiotieteellisestä tiedekunnasta ja olen työmarkkinasuhteiden tutkija, ala yhteiskuntapolitiikkaa. Ja on kiintoisaa tulla tällaiseen miljööseen, jossa siis taloustieteilijät on käsitellyt näitä aiheita, mitä itse on sitten taas käsitellyt enemmän tuon politiikan tutkimuksen tai sosiologian yhteiskunnallisen tutkimuksen kautta. Mä voisin sanoa heti muutaman ansion tähän mitä tässä raportissa tulee esille. Tästä on nyt nykyään ei harvinaista, mutta meriitti on se, että tässä on tarkasteltu historiaa. Tässä on otettu nämä muut Pohjoismaat ja vähän muutkin maat tähän vertailuun tai otetaan niistä maista esimerkkejä, mutta sitten se on se pitkän aikavälin historiallinen tarkastelu, mikä on tosi tärkeä, koska näissä maissa voidaan sanoa, että on pohjoismainen malli, mutta tuntuu, että ne on aika lailla samantyyppisiä, mutta ne on sittenkin erilaisia, mutta kaikissa maissa on
oma historiallinen kehityksensä. Sitten tämä raportti on niin kuin tavallaan jatkumoa. Mä näen jatkumoa tässä niin kuin esimerkiksi viime aikoina eri tahot on tuottaneet tämmöisiä raportteja, pohjoismaisia vertailuita. Voisin mainita tässä vaikka Merja Kaulaasen tämmöinen sopimisen tasojen vertailu eri Pohjoismaissa ja sitten vaikkapa Ilkka Kärrylä viime vuonna ilmestynyt raportti, jossa vertailtiin työmarkkinatoimia tai oikeastaan työmarkkinapolitiikkaa eri Pohjoismaissa. Mä tässä keskityn tai otan esille muutamia asioita. Tuo koordinaation merkitys on tosi tärkeä, mikä tuli tuossa raportissa. Sitten nostan tuon kysymyksen, että miksi vientisektori? Miksi vientisektori määrää ton, niin kuin se on päänavaajana? Ja sitten tuo täysin niin kuin ratkaisematon ongelma, että palkkaerojen sementoituminen. Että siihen ei kukaan keksinyt vielä Pohjoismaissa vastausta. Meillä on tällä hetkellä vähän niin kuin turbulentissa tilanteessa, että on valtion neuvottelukierros meneillään. Jos me ajatellaan julkista sektoria, niin sitten sote-alueella on päättymässä näitä sopimuksia. Kunnallisella alalla on edelleen voimassa erillinen palkkaohjelma, joka tuossa raportissakin mainittiin, joka pitäisi jatkua hamaan tulevaisuuteen. Mutta että onko se nyt irtisanottavissa keväällä vai mikä sen kohtalo on, me ei tiedetä. Mutta että tällä hetkellä nämä neuvottelijat tässä miettii, että miten ne reagoi just tähän vientisektorin palkka-ankkuriin vaikkapa. Ja miten se suhtautuu vaikkapa tuohon sovittuun palkkaohjelmaan, joka oli tuo kuntasektorilla 5-vuotinen palkkaohjelma. Ja tilannetta ei tällä hetkellä yhtään helpota se, että niin kun hallitus on tehnyt päätöksiä lakkoilun rajoittamisesta, siis poliittisen lakkoilun paikallinen sopiminen uudistus mietityttää kovasti työmarkkinaa, ainakin työntekijäpuolella. AY-jäsenmaksun verovähennysoikeuden poisto viimeisenä toimena ja sitten kaikki nämä hallituksen työturvan heikennykset. Niin tämä on kyllä melkoinen soppa lähteä tätä asiaa miettimään, mutta pakko yrittää, sanotaan näin. Ja se on sen takia, koska tuo koordinaation tarve, niin se on niin kuin, mä olen ihan täysin samaa mieltä. Se niin kuin, nämä on nämä taloustieteelliset mallinnukset, että miten pakko uskoa, vaikka en taloustieteilijä ole itse esimerkiksi tuolla Aunkoodos, johon Antti tässä raportissa monen kertaan viittaa, niin on hyvin arvostettu ja näin, että siinä on nämä historialliset taustat eri Pohjoismaissa, palkkainflaatiokierre, sen tuhoisuus, jopa niin, että reaalipalkat ei noussut, vaikka korkeat nimelliskorotukset eri maissa. Joten kaikkien Pohjoismaiden työmarkkinahistoria osoittaa sen tärkeyden. Ja Suomen työmarkkinahistoria sillä tavalla, että kun se oli tavallaan onnistunutta, eli meillä onnistuttiin nostamaan reaalipalkkoja noilla kierroksilla. Ja myöhemminkin sitten niin kuin koordinaation avulla. Ja sitten mä nostaisin tähän vielä semmoisen, joka tulee tältä meidän alalta, tältä valtiotieteestä, sosiaalipolitiikasta, että tämä on myöskin solidaarisen palkkapolitiikan ydintä. Eli kun on koordinoitu malli, niin myöskin ne alemmat palkkaryhmät tai ne alat, joilla voisi olla muussa tapauksessa heikko palkkakehitys, niin se on auttanut niitäkin aloja. Eli tämän sisässä, tämän tavallaan nyt keskitetyn mallin sisässä tai koordinoidun mallin sisässä on pystytty huolehtimaan myös niistä ryhmistä, jotka voisi muuten olla vähän heikoilla omissa neuvotteluissa. Mutta sitten toisaalta tulee kohta tähän sementointiajatukseen, miten palkkaerojen muutokset ovat mahdollisia sitten eri alojen välillä. Mä vielä sanon tämmöisen niin kuin musta hevonen juttu tässä vielä, että meillä on tämmöinen niin kuin tilanne sote-alalla, joka on myöskin niin kuin, että sote-ala on itsessään vähän niin kuin muutoksessa ja siellä on työvoimapulaa ja jollakin työntekijöillä on ollut niin kuin lääkäreillä mahdollisuus neuvotella työn hintaa ylöspäin
aikaisempina vuosina, aikaisempina vuosikymmeninä. Mutta sitten taas on yksi semmoinen mahdollinen skenaario, että sote-palvelut yksityistyy enemmän, jolloin se hinnanmuodostus ja palkanmuodostus voi irtautua työehtosopimuksista ja kehittyy sillain tavan, kuten Amerikassa, jossa nyt terveyssektori on paljon siis hinnakkaampi mitä Suomessa, eli siellä tuotetaan paljon isommalla rahalla terveyspalveluita. Ja sitten voi tapahtua, että julkinen sektori ei olekaan se työnantaja, että siitä tulee niin kuin yksityinen sektorin työnantaja yksityiselle puolelle. Ja tämä voi sitten taas mutkistaa tätä, koska meillä olisi tarve koordinoida ja olisi hienoa, että se pysyisi se porukka siellä julkisella puolella. Ja miten koordinoidaan semmoista segmenttiä, joka nyt sitten siirtyy julkiselta yksityiselle puolelle. Ja heillä on sitten omat palkkavaatimuksensa. Tässä raportissa niin hyvin usein viitattiin tuohon Lars Calmforsin tänä vuonna ilmestyneeseen artikkeliin. Ja siinä mä otin sieltä yhdestä taulukosta, joka on sieltä suoraan otettu, niin sieltä Lars Calmforsin raportista tämmöisen huomioon, että meillä on niin sanotusti keskusjärjestö Suomessa EK, KT ja niin poispäin, ja keskusjärjestöt, niin niillä on kyllä isompi rooli noissa toisissa maissa kuin Suomessa tällä hetkellä. Että mä niin vähän peräänkuuluttaisin sitä roolia, että mitä se voi ottaa, tai ne voisi ottaa nämä keskusjärjestöt. Jos me pidetään ideaalina sitä, että on jonkunlainen koordinointi. Että Tanskassa sillä on niin huomattava rooli. Suomessa voidaan sanoa, että joitakin koordinointiaktiviteettia tai jotakin koordinaatiota tapahtuu. Mutta on vähän epäselvää ja hähmäistä. Norjassa on edelleenkin sen teollisuusnormin asetannassa on roolia keskusjärjestöllä ja myös Ruotsissa enemmänkin. Tulen tähän ehkä vielä ja seuraavaan tilanteeseen, joka on tämä alojen välisten palkkaerojen sementoituminen. Että suoria lainauksia tuolta raportista esimerkiksi Ruotsissa julkisen sektorin on kokeiltu vientikoordinaatio, sementoi palkkasuhteet. Ja siellä on yritetty irti niistä tai yritetty niin kuin ratkaista sitä numerottomilla sopimuksilla, niin kuin Antti tuossa mainitsi. Tanskassa julkisen sektorin liitot ovat haastaneet koordinoitua järjestelmää ja turvautuneet lakkoihin muun muassa. Ja siellä on komitea yrittänyt selvittää sitä. Norjassa on käyty aktiivista keskustelua vientimallin vaikutuksista eri sektorien välisiin palkkasuhteisiin. Ja jälleen siellä komitea 2008 on pyrkinyt selvittää sitä. Ja näistä kahdesta viimeisestä ei ainakaan nyt mitään erityistä tulosta ole saavutettu. Eli komitean perään voidaan kyllä asettaa, mutta niin, tämä on kysymys. Tämä on sellainen ratkaisematon kysymys, kuten sanoin, että miten voidaan päästä tämmöiseen niin, että joku ammatillinen porukka se voisi niin kuin päästä jostain palkkakuopasta jollain tavalla tässä koordinoidussa mallissa. Ja nostaisin vielä semmoisenkin kysymyksen tässä, että miksi se pitää olla vientivetoinen. Että mä ymmärrän sen, että vientisektori on se, joka on eniten alttiina sille niin kuin kansainväliselle palkkakilpailulle. Se pitää niin kuin jollain tavalla ottaa huomioon. Mutta että jos on tämmöinen niin kuin informaatio-ohjaus, kuten Medlings Institute tai joku tämmöinen niin muissa Pohjoismaissa, niin kyllähän ne toisetkin sektorit tietää, missä rajoissa voidaan liikkua. Että ottaisi niin kuin välillä joku toinenkin sektori avoimen sektorin puolella tai sitten jopa julkinen sektori siitä välillä, että voisi olla päänavaajana. Tuo Portugalin esimerkki oli mainittu tässä raportissa, mutta se ei ollut aina hirveän onnistunut ainakaan palkansaajan näkökulmasta. Mutta tämmöisiä ajatuksia voisi nostaa esille, koska siis on tosi tärkeää, että koska se on miesenemmistöinen vientisektori aina, joka asettaa sen normin, niin että olisi joku naisenemmistöinen ala, joka voisi joskus tuoda sen olla ensimmäinen, olla päänavaaja. Niin kun tämmöisiä kysymyksiä en tiedä, miten idealistisia ne on. Joten tässä on tämä loppuyhteenveto. Olen samaa mieltä, ja tämä näkemys on perusteltu, mikä tässä raportissa on, että koordinoitu malli kaipaa tuekseen muista pohjoismaista elementtejä.
valtion tuuppaus. Se on ollut näissä malleissa kyllä selkeä. Sitten on jaettu näkemys ja yhteinen tilannekuva. Ja miten niihin päästään, niin se on se kysymys myöskin, mitä Antti tässä nosti esille. Liukumien huomioiminen ja toimiva sovittelujärjestelmä totta kai. Täytyy tässä muistaa mainita, että näissä Pohjoismaissa se on tapahtunut orgaanisesti kuitenkin, että vaikka se valtio on siellä tuupannut, niin siellä on kuitenkin sopimusautonomia työmarkkinaosapuolten välillä. Että se on yksi pohjoismaisen mallin piirre. Että vaikka sanotaan, että valtio ei se osallistuu siihen, mutta että ne on työmarkkinaosapuolet luoneet sen jaetun näkemyksen ja yhteiset tilanteet. Eli toimivia instituutioita tarvitaan. Ja sitten nostaisin vielä tässä tämmöisen, että esimerkiksi Ruotsissa tämä teollisuussopimus, joka solmittiin 1997, niin sitä edesauttoi, että työnantajan puolella tehtiin selkeä muutos vastakkainasettelusta yhteistyöhön. Niin ne ottaisiko tämä Suomessa myöskin, että siis, ja ottaisiko tämän sen tilannekuvan ja jaetun näkemyksen luomisessa. Ja viimeiseksi mainitsin, että Suomeen ei voida suoraan kopioida ratkaisua muista maista. Tästä on kirjallisuutta ja just tällaista historiallista tarkastelua, että eri Pohjoismaat on päätynyt aika ulkoapäin katsottuna samantyyppisiin ratkaisuihin työmarkkinapolitiikassa. Nämä on samantyyppiset instituutiot, mutta eri aikaan, eri kautta. Suomessa ollaan niin kuin kuitenkin vähän myöhässä. En tiedä, onko se hyvä vai huono. Mutta jäädän tämmöisiin niin kuin poleemisiin kysymyksiin tämän oman kommenttipuheenvuoron ja tämän tilaisuuden kysymyksiin. Kiitos. Kiitos paljon, Markku. Eli Markku Sippola Helsingin yliopistosta. Hienoa, että otit aikaa tähän kommentointiin. Ja nyt pyydänkin sitten tänne uudelleen Antti Kauhasen ja seuraavaksi alamme ottaa yleisökysymyksiä ja kommentteja. Eli jos mielessä on nyt jokin polttava kysymys, saat raise hand, nosta käsi toiminnolla Teamsissa itsekin. Puheoikeuden, mikrofonit ja kamerat pystytään avaamaan ja chattiin voi naputella sitten kysymyksiä ja kommentteja. Täällä on yksi tullutkin, mutta sitä ennen Antti. Kommentteja Markun äskeiseen kommenttipuheenvuoroon. Joo, siinä oli mun mielestä oikein hyviä elementtejä, hyviä niin kuin, mä olen ihan samaa mieltä, että tämä historiallisuus on minusta silleen tärkeä, että kun nämä on, esimerkiksi Tanskan järjestelmästä mielenkiintoista, että siellä on tämä niin kuin työehtosopimusten paketointi isoksi, niin se on muistaakseni se on yli 100 vuoden takaa. Ihan toisenlaisiin olosuhteisiin, vähän niin kuin nykykatsannosta sattumalta syntynyt, ja sitten se on nyt aivan olennainen osa sitä, miten se järjestelmä toimii. Että se, mun mielestä mitä enemmän noista lukee, niin sitä enemmän se korostaa sitä, että ne on aika erilaisia, niissä on oma historiallinen taustansa, miksi ne on juuri semmoisia kuin ne on. Otetaan, täällä on ensimmäinen yleisökysymys, tulee Demokraatti-lehdestä. Anna-Liisa Blumberg kysyy Antti Kauhaselta, avaatko vielä, mitä käytännössä tarkoittaa valtion tuuppaus järjestelmän kehittämiseksi? Joo, no kaikissa näissä maissa jollain lailla valtio on ilmoittanut, että nyt tämä homma ei toimi, kutsunut työmarkkinajärjestöt jonkinlaiseen työryhmään tai jonkinlaiseen neuvonpitoon. Ja mun ymmärrys on se, että siinä on usein ollut semmoinen implisiittinen uhka takana, että nyt jos te ette saa tätä hommaa toimimaan, niin sitten me säädetään lailla. Ja niin kuin Markku just sanoi, niin tämä on semmoinen iso punainen vaate tuolla kaikissa, että he haluavat pitää siitä omasta sopimusautonomiasta tiukasti kiinni. Ja sitten sillä uhalla niin sieltä alkaa äkkiä syntymään kyllä uudenlaista järjestelmää. Nyt täytyy todeta, että jos ei sieltä chatista pian tule jotain kysymystä ja kommenttia, niin minulla on kyllä kysymyksiä entisenä työmarkkinatoimittajana vaikka kuinka monta. Mutta sanotaan tässä vaiheessa, että tätä lähetystä voi seurata siis tänään myös Insta-livenä, eli Instagramin puolella Etlan Insta-tililtä. Ja sanotaan vielä sekin, että tutkimus löytyy ladattavaksi ja luettavaksi etla.fi-sivustolta. Se on jo tänä aamuna siellä vapaasti luettavissa. Okei, no niin. Seuraava kysymys tulee Paavo Honkaselta.
Oliko tarkastelun premissiksi otettu, että eri alojen välisiä palkkaeroja tulisi saada pienemmiksi? Vastataan ensin siihen. Joo, ei suoraan sinänsä, mutta se, mistä nyt paljon keskustelua käydään, esimerkiksi Ruotsissa on ollut aika aktiivinen keskustelu tästä, että talouden rakennemuutos menee siihen suuntaan, että me tarvitaan seuraavina vuosikymmeninä todennäköisesti sote-sektorille enemmän väkeä töihin, ja siinä todennäköisesti tarvitaan myös sitä, että sen pitää olla työntekijöille taloudellisesti kannattavampaa. Miten sitä voidaan ratkoa se Ruotsin niin kuin aika tiukan koordinaation puitteissa? Ja siellä Lars Calmforsilla esimerkiksi on ollut esityksiä siitä, että miten voisi luoda sellaista järjestelmää, että jotenkin objektiivisesti mitataan, että millä alueella esimerkiksi on voimakas työvoimapula ja siellä sallittaisiin vähän korkeampia korotuksia. Se, että miten niihin talouden rakennemuutoksiin voidaan tässä sopeutua, niin se on mun mielestä se olennainen pointti. Hyvä. Paavo Honkanen Metsäteollisuus ry:stä siis kysyy tuon äskeisen ja hänellä on vielä toinen jatkokysymys. Eli miten palkkaeroja kaventaisi, jos päänavaajaa vaihdettaisiin kierroksittain? No, tämä olisikin mielenkiintoinen kysymys, koska meillä ei oikein näyttöä tästä niin kuin muista maista mun mielestä, että miten se menisi siihen on vaikea vastata. Se olisi mielenkiintoista nähdä, onko tämmöisen kokeilun järjestäisi, että mitä siinä kävisi. Kiinnostava ajatus tämä, että mitä jos se olisikin naisala. Niin, tätä on paljon pohdittu viime aikoina taloustieteen piirissä, että mikä merkitys sillä on, mikä se sektori on siinä avaajana. Ja minusta yksi sellainen keskeinen puute, ne on aika mielenkiintoisia ne mallit, mutta yksi iso puute on se, että niissä ei ole missään julkista sektoria mukana. Ja niin kuin Markku mainitsi, niin Portugali on tosi mielenkiintoinen esimerkki siitä, että siellä on tiukka koordinaatio, mutta siellä on valtio päänavaajana aina. Mutta se onkin sitten siellä niin kuin paikalliseen VM:ään sijoitettu tämä neuvottelutoiminta ja ne vetää kyllä tosi tiukkaa linjaa siellä. Että siinäkin niin kuin mulle se näyttäytyy siltä, että ne ottaa kuitenkin niin kuin, ne miettii sen, että mitä se kilpailukyvylle tarkoittaa ja sen mukaan ne luvut siinä määritellään. Hyvä. Roger Westman Maastrichtista kysyy, hetkinen, tulee sen verran paljon, katsotaan. Miten vientimallin logiikkaan vaikuttaa se, että Norjalla ja Ruotsilla on oma valuutta, jonka liikkeet määrää vientisektorin kilpailukyvyn? Joo, se on tietysti heillä niin kuin oma aiheensa, että ne joutuu huomioimaan näitä kehityksiä siinä, mutta sinänsä äkkiseltään ajattelin, että se ei siihen mallin logiikkaan sinänsä suoraan vaikuta. Että ne perusideat on mun mielestä siinä aika samantyyppisiä, on rahaliitossa tai sitten ei. Niin yksityiskohtiin se kyllä vaikuttaa, mutta se iso kuva mun mielestä pysyy aika lailla ennallaan. Kyllä siinä, että pyritään asettamaan ne palkankorotukset semmoiselle tasolle, että se vientisektorin kilpailukykyä säilyttää. Tuo tietysti oman lisämausteensa, kun valuuttakurssit heilahtelee aika lailla, mutta niissä toisaalta Suomessakin viedään aika paljon muuallekin kuin EU. Meilläkin näkyy. Otetaan, täällä on pari kysymystä vielä chatissa, kiitos niistä. Alberto Claramont Kauppalehdestä kysyy, ymmärsin, että kommenttipuheenvuoron pitäjä halusi julkista sektoriakin avaa, joka 2022 johti keskusteluun juurikin vientimallista, josta hallitus sääti lain. Mitä Antti Kauhanen sanoo julkisen sektorin avauksesta, entä on kovasti koordinoidulla ja keskitetyllä ratkaisulla? Joo, no tästä julkisen sektorin avauksesta, niin se on siinä mielenkiintoista. Meillä on Suomessakin esimerkkejä kyllä. Siinä se tupoaikaa joskus oli jollain liittokierros taisi olla, niin valtio neuvotteli ensin ja näin se taisi jäädä siihen yhteen kertaan. Mutta se, että mikä vaikutus silloin, niin se riippuu ihan täysin siitä, että miten se julkisen sektorin neuvotteluhomma on organisoitu. Tämä oli se puoli, mitä mä en paljon ehtinyt tässä esityksessä käsitellä, mutta muissa Euroopan maissa, niin siellä se tutkimus suurin piirtein on päätynyt siihen, että
tietysti, että jos se budjettirajoite on aika tiukka ja uskottava, niin silloin sillä ei ole niin kuin kilpailukyvyn kannalta juuri merkitystä, että mihin se on sijoitettu, koska ne palkkaratkaisut on joka tapauksessa kohtuullisen niukkoja. Mutta sitten jos se on hyvin altis poliittiselle painostukselle ja päätöksenteolle, niin silloin sitten taas ne palkkaratkaisut voi olla kestämättömän korkeita. No sitten tämä, mitä eroa kovasti koordinoidulla ja keskitetyllä ratkaisulla? Se on minusta hyvä kysymys. Joo, ja tämä on myös kysymys, jota on paljon pohdittu. Esimerkiksi norjalainen ekonomisti Steinar Holden, joka on vetänyt kaikki ne työryhmät, jotka Norjassa on tätä miettinyt. Hän on sitä mieltä, että sillä ei ole juuri mitään eroa. Että se logiikka on ihan sama, että siinä koitetaan miettiä ne, ottaa huomioon ne kokonaistaloudelliset vaikutukset. Toisaalta onhan tässä niin kuin pikkusen enemmän ehkä sitten liikkumavaraa verrattuna siihen keskitetty, mutta se riippuu vähän siitä, että millainen se keskitetty järjestelmä on ja minkälaisia elementtejä. Että jos tämä Suomenkin tuposopimus, siellä oli aika monenlaisia elementtejä, kun oli näitä liukumatakuuta ja välillä sitten ansiokehitystakuuta, oli välillä matala palkkaerä ja kaikkea muuta, että se riippuu paljon sitten myös niistä yksityiskohdista. Oli hyvä kysymys, kiitos Allu. Sitten Robert Sundman Suomen Kuvalehdestä. Eri Pohjoismaista voi varmasti ottaa vaikutteita, mutta osapuolten välejä on mahdotonta kopioida Suomeen. Selvensikö raportin tekeminen, kuinka paljon toimivan mallin rakentamisessa kyse on lopulta järjestöjen ja ihmistenkin väleistä, siis välisistä suhteista ja luottamuksesta? Joo, kyllähän se sieltä mun mielestä tulee selkeästi. Etenkin siinä Ruotsin tapauksessa on ehkä semmoinen myös, mistä on kaikista eniten kirjoitettu. Siitä on helppo löytää niin kuin paljon tutkimusta. Ja kyllä siellä niin kuin mun mielestä näkyy se, mikä Markkukin mainitsi, se, että siinä 1997, kun teollisuussopimus tehtiin, niin siellä niin kuin molemmat osapuolet teki aika ison muutoksen omaan niin kuin toimintaansa. Että palkansaajapuolella otettiin lähtökohdaksi se, että me tarvitaan matalampia nimelliskorotuksia, jotta me saadaan korkeammat reaalipalkkakorotukset. Ja työnantajapuoli teki myös ison muutoksen niin kuin tämmöistä vastakkainasettelusta yhteistyöhön. Ja siinä on niin kuin tapahtunut tämmöinen aika iso muutos. Ja näistä muista maista on vähän vähemmän ehkä semmoista tätä puolta kuvailevaa tutkimusta, mutta kyllä minusta Ruotsin osalta ainakin näyttäytyy siltä, että sillä on iso merkitys. Kiitos Robert, hyvä kysymys sekin. Jatketaan vielä. Alberto Claramont kysyy, miten Kauhanen näkee metsäteollisuuden onnistuneen? Siellähän ei ole enää yleissitovuutta. Joo, no onnistuneen missä mielessä, mutta jos nyt katsotaan, että mitä siellä on tapahtunut, niin ansiokehitys on seuraillut aika tarkasti kuitenkin sitä, mitä muualla on tapahtunut, että tutkimusten mukaan siinä alussa näkyy paperiteollisuuden työntekijöillä pikkusen korkeampia korotuksia kuin muualla, vähän kasvanutta palkkahajontaa ja näin, mutta tuolle yleisessä isommassa kuvassa niin se ansiokehitys on kuitenkin ollut aika lailla linjassa muiden alojen kanssa. Ja en näe enempää kysymyksiä, mutta kiinnitän vielä huomion yhteen yksityiskohtaan. Kiinnostavaa oli myös tässä tutkimuksessa, että sovittelijajärjestelmää pitäisi vahvistaa. Millä tavalla? Käydään vielä sitä hetki läpi. No siis siihenkin on löytynyt erilaisia ratkaisuja. Ruotsissa se niin kuin teollisuussopimuksen jälkeen kaikki alat teki itselleen vastaavan tyyppi, tai kaikki, mutta iso osa aloista, jossa korostettiin tämän niin kuin, yksityisen sovittelun roolia, että koitetaan itse ratkoa nämä ongelmat ennen kuin ne siitä eskaloituu. Ja Medlingsinstituuttiin ei montaa työriitaa vuodessa mene. Se on aika harvinaista, että sinne joudutaan. Ja sitten toisaalta taas niin kuin, Tanska, Norja, niin sit siellä on aika vahva se pakottaminen jossain vaiheessa, että jos ei sopuun päästä, niin siellä on sitten valtiolla loppukädessä hämmästyttävänkin voimakkaat keinot saada työriidat loppumaan.
Mutta se Ruotsi on mun mielestä siinä mielenkiintoinen, että miten siellä lähdettiin rakentamaan uudenlaista sopimisen kulttuuria siinä, ja että saataisiin ne riidat loppumaan. Ja ne on aika lailla loppunutkin kyllä siihen, että siellä on lakkoja Pohjoismaista vähiten. Eli Suomessa kannattaisi vahvistaa sovittelujärjestelmää ja sovittelijan toimistoa? No mun mielestä siinäkin pitäisi katsoa, että mikä on se Suomeen sopiva ratkaisu, mikä on se meidän tarve ja miten. Että ei ihan suoraan voi noista muista maista kopioida. Että mä luulen, että ei olisi kovin suosittu ratkaisu Suomessa joku Tanskan tyyppinen laki, että valtio voi päättää lakot ja ilmoittaa, että tuossa on sopimus ja 2 vuoteen ei lakkoilla, niin Suomeen sopiva järjestelmä, mutta siten, että saadaan... Eli on ikään kuin vähän riippuu kaikesta. Niin, kyllä se aika paljon siitä ympäröivästä järjestelmästä on kiinni, että mikä on semmoinen järjestelmä, joka tukee sitten sitä toimivaa palkanmuodostusta. Hyvä. Kiitos paljon. Kiitos Antti kiinnostavasta tutkimuksesta. Kiitos Markku kommentoinnista. Kiitos yleisö ja kiitos siellä Instan puolella. Jos siellä on joku kuulolla, niin kiitos katsomisesta ja kuuntelusta. Tämä tutkimus löytyy Etlan netistä, etla.fi, ja siihen voi tutustua siellä tarkemmin. Nyt hyvää alkavaa viikkoa kaikille. Moi moi!